Viisiaudion 1501D päätteellä lähdetään kokeilemaan tuommoista kauhuskenaarioa, että meillä on tuommoinen puolen ohmin kajarikytky ja sitten akkujännite tai joku liitos siellä feilaa ja ruvetaan notkumaan jännitteissä, niin katsotaan miten se pääte siihen reagoi. Siellä on tällä hetkellä yhden ohmi niin sanottu rautalankakuorma, eli se simuloi suht lähelle tuommoista puolen ohmi kajarikuormaa. Ja pistetään vehkeet päälle. Tossa meillä on kaiutinjännite, akkujännite, päätteelle menevä virta ja kuormaan menee virtaa pikkasen reilu kajarijännitte, että se on vähän alle yhden ohmin. Eikä sillä jännitteet laske. Ja noin tuli brotti. Aika kireä kampe on.